No vielä siinä oot. Joo, se on ihan murea sieni, semmonen ei nyt mitenkään maukas erityisen, mutta kyllä sitä kastike tuli. Mutta ei sitä syöpätä? Ei sitä tarvii. Kun se oli huomattavasti niin tämä myrkky. Vanhassa siilossa, että sinne ei pääse. Siellä ei ole minkäänlaista ikkunaakaan. Niin. Tyttö asuu Vöysillä ja se väitti, että siellä on vielä. Mulla on kyllä makkaraa, jos jollain. Ei tarvii kauan olla, kun on lämmintä. Joo, tuosta. Rainen. Joo, ei se. Mutta ei siellä 8 ollut käytössä yhdellä ihmisellä, vai jos oli 4, niin sen sai heittää 2 kertaa sitten. Niin se täytyy olla. Tuo on hyvä tulos. Viimeinenkin siinä. 40 litran, joo. Se on mennyt nelinkoon. No viimeksi mä otin. Joo, te olette hyviä sitten. No kyllä se suuaukkohan siinä varmaan niin on. Niin sinä muistaen sankariaikaa, saduten tunnemme taikaa, kun laulumme yön yli kiiriin, ja kun hongat huminoi. Ja me muistaen sankariaikaa, sadun tenhon tunnemme taikaa, kun laulumme yön yli kiiriin, ja kun hongat huminoi. Viherjäisen lattialla, missä on seinät hämmennä, tähti telkin korkean alla, käyskelen ja laulelen, ja kaiku ympäri kiiri. Mut eivät siitä tiedä, siksi eivät poimi pois. En taita enkä viedä, sit itse myöskään vois. Kun ruusun nähdä haalajan, niin korpen jälleen